Hei, minä olen Valtteri Vuorisalo, kansallisen turvallisuuden ja turvallisuuspolitiikan osa-aikainen työelämäprofessori johtamisen ja talouden tiedekunnassa Politiikan laitoksella. Tutkimukseni koskee sitä, että miten meidän kansalaisten ja kansallisvaltioiden kasvava teknologia- ja datariippuvuus tosiasiallisesti vaikuttaa siihen, millaisia valintoja voimme tehdä tänään ja tulevaisuudessa. Tämä tutkimusaihe kiinnostaa minua erityisesti sen takia, että minulla on kaksi rakkautta perheen ulkopuolella. Ja ne on informaatioteknologia ja voimapolitiikka. Näiden kahden teeman ympärillä on pyörinyt koko ikäni Commodore 64 suuruuden päivistä lähtien. Ja kun me puhutaan teknologiasta ja datasta, huomio keskittyy usein ja ihan aiheellisestikin erilaisiin haavoittuvuuksiin ja uhkavektoreihin. Nämä on todellakin tärkeitä aiheita, mutta minua kiinnostaa näiden lisäksi erityisesti teknologian ja datan synnyttämät keskinäisriippuvuudet. Erityisesti sellaiset, jotka aiemmin on ehkä nähty olevan viattomia ja neutraaleja politiikan ja erityisesti turvallisuuspolitiikan näkökulmasta. Niissä tuntuu usein piilevän eri toimijoille yllätyksiä, ja koen, että tutkimusmaailmankin roolina voi olla näiden yllätysmahdollisuuksien esiin tuominen. Tämä osaltaan myös parantaa varautumista ja huoltovarmuutta, ja nämä on teemoja, jotka ovat erityisesti tässä ajanhetkessä erityisen tärkeässä roolissa. Yhteiskuntamme ja meidän elämäntapamme perustuu erilaisiin vuorovaikutuksiin, erilaisiin asioiden virtoihin. Ja hyvä esimerkki tästä on logistiset ketjut, eli maa, meri, ilmateitse tapahtuva tavara- ja materiaaliliikenne. Muita merkittäviä virtoja ovat esimerkiksi ihmisten muuttovirrat tai energian virtaaminen maasta toiseen. Ja kuten olemme olleet pakotettuja huomaamaan, niin erityisesti energiavirtojen osalta näihin virtoihin vaikuttaminen on vahvaa vallan käyttämistä. Ja on huomattava, että kun olemme yhä riippuvaisempia virroista, niin samalla niiden toimijoiden määrä, jotka näitä virtoja voivat manipuloida, on kasvanut. Tämän vallan käyttäminen ei enää ole valtioiden yksinoikeus, vaan yritysten, erilaisten rikollisryhmittymien, eri intressiyhteisöjen ja ihan yksittäisten ihmisten kyky vaikuttaa on kasvanut samalla, kun virtojen tosiasiallinen toiminta on yhä enemmän teknologia- ja datariippuvaisempi. Voidaankin puhua geopolitiikan laventumisesta. Ja perinteisesti geopolitiikka keskittyy siihen, miten maa-alueet ja maantiede vaikuttaa eri toimijoiden, perinteisesti valtioiden valtasuhteisiin. Ja tämä ajattelu nojautuu topografian tarkasteluun. Edellä mainittu virtadynamiikka tapahtuu toki maantieteessä, mutta virrat virtaavat erilaisten toiminnallisten noodien välillä, esimerkiksi satamien, lentokenttien tai servereiden. Tämä lavennettu fokus keskittyy topologiseen tarkasteluun tunnistaessaan yhteiskunnan toiminnan kannalta kriittisiä solmukohtia. Ja nyt en ole sanomassa sitä, että perinteinen topografiaan perustuva geopolitiikka ei olisi relevantti. Päinvastoin nykyinen ajanhetkemme suorastaan korostaa ja alleviivaa sen tärkeyttä. Olen sanomassa sitä, että tämän perinteisen ajattelun lisäksi sen päälle on tullut topologinen todellisuus, jonka olemassaolo ja toimintalogiikat on ymmärrettävä, jos haluamme holistisesti ymmärtää, mitä kansainvälisen politiikan järjestelmässä tapahtuu. Tämä pitää erityisesti paikkansa datavirtojen osalta, jotka ovat jatkuvasti kasvattaneet merkitystään. Näiden merkitys alkaa olla jo niin suuri, että niillä on tosiasiallisia ja uudenlaisia vaikutuksia valtioiden välisiin suhteisiin ja tekemisen mahdollisuuksiin. Tasavallan presidenttikin on suurvaltakilpailusta ja teknologiasta kommentoinut syksyllä aika hyvin, että teknologia on erottamattomasti kietoutunut käynnissä olevaan suurvaltakilpailuun. Teknologia on sekä kilpailun näyttämö että yksi sen päämotiiveista. Meneillään on kilpajuoksu siitä, kenen teknologia ja kenen standardit pääsevät valta-asemaan. Vastaavasti yhdistyneiden kuningaskuntien eri selonteot alleviivaavat, kuinka heille teknologia on yksi keskeisimmistä välineistä, jolla valtio voi edistää taloudellisia, poliittisia ja turvallisuusintressejään. Edelleen britit näkevät teknologian olevan keskeinen väline, jolla voidaan muokata sitä normistoa, millä valtiot toimii yhdessä.
Teknologia ilman dataa on kuitenkin hyödytöntä. Esimerkiksi tekoälyä ei voi olla eikä kehittää ilman dataa. Ja onkin todettu, että kyky jalostaa dataa korreloi yhä enenevissä määrin valtion käytettävissä olevan vallan kanssa. Datan kasvavaa merkitystä alleviivaa USA:n puolustushallinnon linjaus, jossa todetaan datan olevan ensisijainen ja pysyvä voimavara, jolla käydään geopoliittista kilpailua. Presidentti Niinistön, brittien selontekojen ja USA:n puolustushallinnon kommentit ja linjaukset alleviivavat siirtymää verkostokeskeisestä maailmasta datakeskeiseen. Näiden erot tulevat esille siinä, mikä on datan rooli. Verkostokeskeisessä maailmassa datan roolina on tehostaa valitun toimijan toimintaa, esimerkiksi hävittäjälentokoneen. Ideana on, että kun hävittäjä saa luotettavaa dataa oikeaan aikaan, niin sen toiminta on tehokkaampaa. Se on tarkempaa, nopeampaa, reaktiivisempaa ja niin edelleen. Datakeskeisessä maailmassa, taas vähän yksinkertaistaen, tämä lähtökohta käännetään päälailleen. Nyt hävittäjän roolina onkin tuottaa ja suojella dataa, joka on tässä esimerkissä sodankäynnin ensisijainen väline. Taas tämä ei tarkoita sitä, että perinteinen, verkostokeskeisen maailman alleviivaama, kineettinen tehokkuus ei olisi kriittisen tärkeää. Sitä se todellakin edelleen on. Sen sijaan se tarkoittaa sitä, että tämän lisäksi on tullut mukaan datamissio tai tehtävä, joka on huomioitava, kun toimintaa suunnitellaan, tehtävää suoritetaan, ihmisiä koulutetaan ja niin edelleen. Datasta kun puhutaan, on tuotava esiin keskustelu, jossa pohditaan, että data on uusi öljy, eli keskustelu siitä, miten data on uusi vallan ja vaurauden lähde. Vaikka provokatiivinen, niin tämä analogia on hyödyllinen nostamaan esille tärkeitä kysymyksiä datasta. Jos hyväksymme väitteen, että data tosiaan on merkittävä vallan ja vaurauden lähde nykymaailmassa, niin silloin, kuten öljyn osalta, meidän on hyödyllistä ymmärtää, missä data sijaitsee ja kenellä on siihen paras pääsy. Lisäksi, jos mietimme öljyä, niin ymmärrämme, että se on erilaista, jos pumppaamme sitä vaikka Saudi-Arabiasta tai Teksasista, eikä kumpikaan laatu käy suoraan auton tankkiin. Molemmat on jalostettava johonkin yhteiseen standardiin ennen kuin sitä voi käyttää tehokkaasti. Ja sama on datan kanssa. Yhdessä järjestelmässä oleva data hyvin harvoin on yhteismitallinen ja suoraan yhteensopiva toisen järjestelmän kanssa. Öljyn osalta ymmärrämme laajasti sen kriittisyyden yhteiskunnan toiminnalle. Ymmärrämme, että sen jälkeen kun se on jalostettu, sitä on varastoitava kriisin varalta. Mihin tai kenen standardiin jalostamme kriittisen datamme? Mikä on meille kriittistä dataa ja missä ovat meidän kriittiset datavarannot? Jos öljy pääsee vapaasti luontoon, se on vahingollista ja se on siivottava. Kun vaikka jonkun organisaation data pääsee hallitsemattomasti vapaaksi, kenen vastuulla on siivota se? Ketä hallitsemattomasti vapaana oleva data vahingoittaa ja mikä on tässä yhteiskunnan rooli? Vaikka tämä data on uusi öljyanalogia, on hyvä korostamaan datan tärkeyttä, on muistettava, että datalla on myös ominaisuuksia, jotka eivät ole öljyn kaltaisia. Esimerkiksi data ei ole äärellinen resurssi, se ei lopu, vaikka sitä käytetään. Päinvastoin, tässä ajassa me voimme olla varmoja siitä, että huomenna on enemmän dataa kuin tänään. Dataesiintymät eivät myöskään ole sidottu mihinkään maantieteelliseen alueeseen, mutta ne ovat yhä merkittävimmin sidottuja tiettyjen valtioiden vaikutuspiireihin. Yhä useammin data kerääntyy yrityksille, jotka ovat alun perin Yhdysvalloista tai Kiinasta. Usein nämä yritykset ovat myös uusien teknologioiden kehittäjiä. Kun data keskittyy näiden kahden suurvallan vaikutuksen alle, se jakaa valtioita niihin, joilla on pääsy suuriin datamassoihin ja niihin, joilla ei tätä pääsyä ole. Ja tällä on vaikutuksia siihen, millaisia kumppanuuksia ja jopa liittolaissuhteita voidaan ja tullaan solmimaan. On huomattava, että Kiinalla on useita etuja tässä suurvaltojen kilvoittelussa. Esimerkiksi sen suuri, kasvava talous ja kyky investoida. Kiinalla on kuitenkin yksi etu, mitä ei aina huomioida. Ja se on sen suuri väestö, jonka jokapäiväistä dataa Kiina voi kerätä ja kerääkin. Joka sekunti yli miljardin ihmisten tietoja tallennetaan, kuten on tehty jo useita vuosia. Ja tätä valtavaa datamassaa Kiina voi sitten hyödyntää suurvaltakilpailussa esimerkiksi kehittämällä uusia turvallisuusratkaisuja ja luomalla uutta nykyistä talousjärjestystä haastavaa liiketoimintaa.
Lisäksi huomionarvoista on, että EU-lähtöisiä yrityksiä ei näiden vaikutusvaltaisempien yritysten listalla ole, Suomi-lähtöisistä puhumattakaan. EU onkin jäämässä tässä yhä voimakkaammin polarisoituvassa datakehityksessä jälkeen. EU keskittyy tällä hetkellä vain reguloimaan kyvykkyyksiä vuosia sen jälkeen, kun ne kyvykkyydet ovat tulleet markkinoille. Mielenkiintoinen tutkimuskysymys onkin, että mitä mahdollisuuksia EUlla on kuroa umpeen USA:n ja Kiinan etumatkaa, niistä ohipääsemisestä puhumattakaan. Yksi keskeisimpiä haasteita kasvavassa datakeskeisyydessä on, että meiltä puuttuu kokonaisvaltainen kyky käydä datan synnyttämien keskinäisriippuvuuksien vaikutuksista yhteiskunnallista keskustelua. Verrataan tilannetta esimerkiksi valtiosuvereniteettiin liittyviin keskusteluihin. Jos kysyn, pitäisikö Suomen valtion luopua suvereniteetistaan EUlle jossakin asiassa esimerkiksi kurkun kasvatukseen liittyen, niin meillä kaikilla on kyky ymmärtää suurin piirtein, mistä on kysymys, kuinka tärkeä kysymys se on, keitä se erityisesti koskee ja niin edelleen. Mutta jos kysyn, että pitäisikö Suomen valtion luopua datasuvereniteetistaan, niin harvempi tietää, mistä on kysymys, kuinka tärkeä kysymys se on ja keitä se erityisesti koskee. Ja vastaus on siihen, että se koskee meitä kaikkia. Jotta voisimme käydä tätä keskustelua, niin tarvitsemme uusia käsitteitä, konsepteja, analyysin viitekehyksiä, laskelmia ja teorioita. Nämä kaikki ovat asioita, joita tutkimusmaailman on luonnollista edistää, mutta ovat asioita, joita kaikki toimijat voivat tehdä. Jos näitä ei tehdä, riskinä on, että kansalaisina ja kansallisvaltioina ajaudumme tulevaisuudessa tilanteisiin sen sijaan, että tekisimme rationaalisia päätöksiä näihin teemoihin liittyen. Muutama asia vielä loppuun pohdittavaksi. Yhä useammin ostamme asioita datallamme. Yhä useammin saamme palveluita sitä vastaan, että luovutamme palvelutuottajalle meidän dataa. Kysymyksenä on, että mistä tiedät, onko tämä ostos kallis vai halpa? Valitettavasti tällä hetkellä emme pysty vastaamaan tuohon kysymykseen mitenkään samalla tavalla kuin mitä voimme tehdä rahan kanssa. Elämme aivan ainutlaatuista aikaa ihmisyyden historiassa monessa mielessä. Yksi ajan hetken ominaisuus on, että kaikki muistetaan. Samaan aikaan emme tiedä, mikä tulee olemaan merkityksellistä 10 tai 15 vuoden päästä. Emme tiedä, mikä tulee olemaan hyvää, mikä tulee olemaan huonoa läsnäoloa internetissä. Ja tämä tuo vääjäämättä aivan uudenlaista yllätyksellisyyttä kansalaisille, mutta myös kansallisvaltioiden turvallisuudelle. Uskalletaanko me ottaa riski, että jakamaamme dataa voidaan tulevaisuudessa käyttää tavalla tai yhteydessä, jota me ei välttämättä hyväksyttäisi? Kiitoksia, kun kuuntelitte. Minun nimi oli Valtteri Vuorisalo, Tampereen yliopiston kansallisen turvallisuuden ja turvallisuuspolitiikan työelämäprofessori.